Morjesta, morjesta. Tänään olisi vuorossa e-tronin akkutestiä, eli meillä on täällä potilaana tämmöinen vajaa 100 tonnia ajettu Audi e-tron 55 ja todellisia kilsoja 95 000, 2020 vuosimallinen. Lähdetään katsomaan, että missä kunnossa auton korkeajännite akku on. Se on vielä tässä ihan hyvä tehdä ja tutkia, että missä kunnossa akku on, kun akkutakuuta on vielä voimassaan, niin jos jotakin poikkeuksista sattuisi tulemaan, niin tiedetäänpähän sitten. Sitten seuraavaksi oikeastaan kytketään akkutesti tähän autoon kiinni ja meikäläinen seuraa vähän puhelimen puolelta, että mitäs tuolla tapahtuu. Tässä menee yleensä semmoinen vartti 20 minuuttia ja sen jälkeen meillä onkin lopputulos tiedossa, että onko millainen tuomio tiedossa auton akusta ja katsotaan se sitten pian läpi. Me tehtiin tosiaan Audiin Avilo-akkutesti. Avilohan on markkinajohtaja, jollain jopa ehkä standardi koko akkutestaamisen osalta. Ja tämä testi hyödyntää tai mahdollistaa tosiaan sen, että sä oot ylipäänsä tietoinen, että missä kunnossa sun auton korkeajännite akku on. Ja siinä kohtaa, kun esimerkiksi akkutakuu umpeutuu tai on jo umpeutunut, niin tämän Avilon akkutestin jälkeen me voidaan tarjota myös sun autoon tämmöistä akkuturvaa, eli mikä on vähän niin kuin jatkoksi oleva takuu sitten oman akkutakuun jälkeen. Mutta meidän kautta niitä saa, mutta katsotaan tässä kohtaa, että miltä se Audin lopputulos näyttää, että saadaanko sinne turvaa vai ei. Ja hyvältähän ne Audin lukemat näyttää, eli 92 pistettä kautta 100 oli lopputulos. Ja tosiaan kilometreihin ottaen huomioon, niin oikein hyvässä kunnossa on akku, ei mitään murehdittavaa. Oikeastaan, totta kai tämmöiseen autoon voidaan akkutakuu laittaa voimaan, ja tässä nyt on vielä valmistaja akkutakuu, mutta voit tosiaan sinäkin reagoida silleen, että siinä kohtaa kun sun akkutakuu loppuu, niin sä voit jo etukäteen ottaa meiltä akkuturvan, jolloin se jatkuu sitten suoranaisesti, eikä ole ajan kohtaa, että akkusi ei olisi turvattu. Jos sulla on hybridiauto tai täyssähköauto, niin mene ihmeessä osoitteeseen ev-care.fi ja oo yhteydessä.